Kävelin Rambla del Carmelilla. Auringon valo siivilöityi akasioiden lävitse kadulle. Metrojunat alittivat tiuhaan vuoren. Kiipesin Lobregos-katua Carmelin kauppahalliin. Köyhät kauppasivat valkosipuleita. Kurjimmat kerjesivat kippoineen. Äidit penskoineen istuivat katupenkeillä. He seurustelivat huutamalla. Eläkeläiset pukkasivat kärryjään ylämäkeen. Minä sulauduin arkeen. Ostin hallista nyljetyn kanin, oliiveja ja kilon sardiineja. Sain muutamalla eurolla pari kassillista, vihanneksia, perunoita ja hedelmiä. Istahdin katupaariin kelvolle oluelle. Tumma mies tonki roskiksia. Nuorisosta puolet turhautui työttömänä. Pankit imivät ihmisistä elämää. Aurinko porotti kuumana. Välimeri hengitti vapaasti. Pojat potkivat palloa Nova Marin uimarannalla. Valvontakameroiden silmät suventuivat. Rantakatujen pilvenpiirtejät kurottivat taivaan. Kasvottomien kasvot syöpyivät metroasemien ruskeisiin lattialaattoihin. Valkokylkiseen metroon astui arpakauppiaan kurkkuääni. Ostakaa hyviä viuhkoja. Mies anoi anteeksi syntymänsä. Katalonia auki on metroasemalla. Afrikkalaiset katukauppiaat viettivät siestaansa. Myyntipöydät oli vedetty sukkuun. Sagrada Familian kupeessa kirahvimainen isä noukki akasiasta oksan tyttärelle. Työt edistyivät hiljalleen. Nauelin munapään yllä leijaili kauko-ohjattuja haaskalintuja. Eulalia Grau ei rakastanut kultaisen kerubin toimistokurkkua. Katalonialaiset olivat juhlineet hartaasti San Juania kaduilla ja toreilla. Heräsin kolmena yönä ilotulitukseen. Johannes Kostaja kastoi minut omassa hiessäni. Juhannuspäivänä vaiennut kauppakeskus lumosi minut hiljaisuudella. Kukaan ei möykännyt käytävillä. Kukaan ei tehnyt löytöjä. Barcelona oli tuunattu ja tuotteistettu. Kauppa kiihdytti kulutusta. Kertakäyttökulttuuri palvoi kuolemaa. Menneisyys murtui mainoslauseiksi. Syvältä sisältäni sinkosivat El Segadorsin surulliset sävelet Katalonian sosialistisen tasavallan puolesta.